tervehdys kaikille. Näin syksyn koittaessa on hyvä vähän taas miettiä ja katsoa talouden näkymiä ensi vuotta kohti mentäessä ihan globaalin talouden ja Suomenkin talouden osalta. Aloitetaan jälleen sieltä maailman taloudesta. Ja ehkä nyt kesän jälkeen on vahvistunut se kuva, että se talouden elpymisen nopein vaihe alkaa olla takana päin globaalisti. Eli tässä kuviossa näkee nyt tällaiset ostopäällikköindeksit, mitä me ekonomistit paljon seurataan sen takia, että ne historiallisesti aika hyvin olisivat ennustanut tulevaa talouskasvua. Ja nähdään, että siellä on nähty jo sellaista rauhoittumista nyt viimeisien kuukausien aikana. Ja tällainen samanlainen viesti tulee aika monista muistakin tilastoista läpi. Toki eri maat on vähän eri vaiheessa. Kiinassa itse asiassa niin kuin hidastuminen on aika voimakasta. USA:ssakin nopein kasvupaihe on ohitettu ja nyt vaikuttaa, että myös Euroopassa on itse asiassa tämä sama tilanne. Eli nopein kasvuvaihe on takana päin, mutta hyvä muistaa, että kuitenkin mennään ihan hyvällä tasolla. Eli vaikka niin ollaan hidastumaan päin, niin taso on edelleen kuitenkin ihan hyvä. Tässä nyt näkyy esimerkiksi OECD:n syyskuussa julkaisemat kasvuennusteet eri maailman alueille. Ja nähdään, että tosiaankin tänä vuonna kasvu kokonaisuutena oikeinkin ripeää, siis koko vuosi kasvua, jos katsotaan. Ensi vuonna sitten kasvu maltillistuu, mutta taso on kuitenkin ihan hyvä. Ehkä merkille pantavaa tässä nyt viimeisen kuukausien aikana on se, että tuntuu, että tällainen huolien kirjo on vähän monipuolistunut. On tullut niin kuin monenlaisia uusia ilmiöitä tuonne talouteen, jotka sitten vähän mietityttää, että miten ne vaikuttaa talouden näkymiin jatkossa. No tietysti edelleen virus kiinnostaa meitä paljon, vaikka rokotekattavuus etenee hyvääkin tahtia, niin on kuitenkin vielä alueita maailmassa, jossa niin rokotuskattavuus on todella matala ja aina on riski, että sitten uusia mutaatioita syntyy. Epävarmuutta on siitä, että kuinka pitkän suojan se rokote antaa, tarvitaanko näitä lisärokotteita. Eli paljon sielläkin on vielä kysymysmerkkejä, mutta toki se niin talouden ja taudin kytkös on tässä vähentynyt. Mutta tämän tautikuvan lisäksi on tullut monia muitakin huolenaiheita, jos näin voisi todeta. Inflaatio on puhuttanut jo pitkään. Nyt vaikuttaa siltä, että inflaatio on jäämässä vähän sitkeämmäksi ilmiöksi, että se ei ole täysin niin ohimenevää kuin ehkä vielä keväällä odotettiin. Nyt tuoreempana syksyn aikana energian hinnan nousu on etenkin Euroopassa noussut nopeasti. Se mietityttää, miten se vaikuttaa yksittäisiin yrityksiin, kotitalouksien ostovoimaan ja sitten koko kansantalouden toimintaan. Tarjonnan pullonkauloista kärsitään edelleen monissa maissa. Se vähän mietityttää, että kauan se kestää, että niistä päästään eroon. No, keskuspankkien rahapolitiikka on jo pitkään ollut mietinnässä. Vaikuttaa siltä, että pikkuhiljaa erityisesti nyt USA:n keskuspankin johdolla näitä niin kuin rahapolitiikan poikkeustoimista pikkuhiljaa ollaan luopumassa. Kiinan kiinteistösektori on noussut tässä uudeksi huolenaiheeksi syksyn mittaan. Mietitään, missä kunnossa se on ja mikä se vaikutus koko Kiinan talouteen on. Ja toki sitten ehkä vähän pienempänä myös Saksan tuoreet vaalit ja miten se vaikuttaa Saksan talouspolitiikkaan ja mahdollisesti esimerkiksi näihin EU-kriteereihin velan ja alijäämien osalta. Eli paljon on nyt tällaista niinku keskustelun aihetta tuolla taloudessa. Tuntuu, että niinku huolenaiheet on lisääntynyt kesän jälkeen, mutta toisaalta itselle tulee ainakin vähän sellainen olo, että tämähän on itse asiassa aika lailla niinku paluuta normaaliin. Et se on aika normaali tilanne, että taloudessa tapahtuu monia asioita ja mietitään, miten ne vaikuttaa. Et ehkä tässä niinku koronakriisin aikana fokus oli tosi voimakkaasti siinä itse tautitilanteessa, eikä sitten niin hirveästi muita asioita mietitty, mutta nyt ollaan ehkä siinä mielessä palattu vähän normaalimpaan, eli monet muutkin asiat mietityttää. Itselleni on ainakin se näkemys, että nämä tekijät on merkittäviä, ne lisää epävarmuutta taloudessa ja ne tuo niin kuin laskupainetta kasvunäkymiin, mutta ei se sitä elpymistä kuitenkaan pysäytä. Eli kasvu edelleen kuitenkin ihan hyvällä tasolla menee, vaikka näitä huolenaiheita on tullut lisää. No sitten jos mietitään taas vähän Suomen taloutta tarkemmin, eli miten Suomi on tässä tilanteessa pärjännyt. Niin kuin ennenkin käyty läpi, niin Suomihan on itse asiassa koronakriisin aikana pärjännyt oikein hyvin. Meillä nyt bruttokansantuotteessa se koronakuoppa on jo kurottu umpeen, eli vuoden toisella neljänneksellä kasvu oli tämän hetken tilastojen mukaan niin ripeä, eli saavutettiin jo se bruttokansantuotteen lähtötaso. Eli ne pelot, mitä ainakin siinä kriisin alkuvaiheessa oli, että tässä tulisi niin kuin todella pitkä taantuma, niin eivät ole toteutuneet. Ja Säästöpankin tuoreet kasvuennusteet on tälle vuodelle odotetaan 3,4% kasvua ja ensi vuonna kasvu sitten maltillistuu 3%. Mutta Suomen mittakaavassahan nämä on hyviä lukuja, että me on viime vuosina enemmänkin totuttu nollalla tai ykkösellä alkaviin kasvulukuun, että siinä mielessä tällaiset kolmosen tasoiset luvut ovat oikeinkin hyviä. Mutta hyvä muistaa, että on toki osittain elpymistä siitä koronakuopasta ja kyllä ne pitkän aikavälin talouden
haasteet siellä alla edelleen muhiin, eli niistä ei ole kyllä päästy eroon, mutta nyt meillä on kuitenkin taloudessa tällainen parin vuoden kasvuspurtti käynnissä. Ja jos vähän miettii tarkemmin talouden eri osa-alueita, niin voisi todeta, että kyllä niin kuin luottamus Suomen taloudessa tällä hetkellä on korkealla tasolla. Eli kuluttajien luottamus, tämän vuoden kuva on oikeastaan niin kuin ennätyksellisen korkealla tasolla tällä hetkellä. Ei ole kovin montaa tilastolukemaa koko historian aikana, että kuluttajat olisivat olleet näin optimistisia talouden suhteen. Yritysten osalta, eli tuo viereinen kuva, voisi todeta, että siellä ehkä sellaista pientä tasaantumista on jo havaittavissa vähän toimialasta riippuen, mutta kuitenkin yleiskuva on se, että luottamus on korkealla tasolla. Ehkä yleisesti ottaen itsellä on kiinnittänyt huomiota tässä viimeisten viikkojen aikana se, että kun ne huolet, niin kuin ehkä erityisesti Euroopan, Saksankin teollisuuden osalta, on aika paljon vellonut tuolla keskustelussa, siellä on komponenttipulaa ja monenlaista muutakin haastetta, niin ainakin toistaiseksi tuntuu, että Suomen teollisuudessa mennään vähän eri suuntaan. Eli Suomen teollisuudella menee tällä hetkellä edelleen vielä oikein hyvin. Eli tässä nyt esimerkiksi on vertailtu Suomen ja Saksan teollisuustuotantoa, ja tosiaankin Saksassa on jo tultu useamman kuukauden verran alaspäin, ja vähän pelkona on ollut, että tämä siirtyisi myös Suomeen, mutta toistaiseksi näin ei ole tapahtunut. Eli meillä tuotanto menee ylöspäin, ja edelleen itse asiassa uudet tilaukset, eli tuo viereinen kuva on hyvällä tasolla. Ja yleisestikin ottaen nämä niin kuin kasvuhuolet, mitkä viime aikoina on lisääntynyt, niin Suomen tilastot ei niitä ihan yhtä voimakkaasti puhu sellaisen hidastumisen puolesta kuin vaikkapa Euroopankin tilastot. Mutta toki, jos vaikkapa nyt Saksan teollisuuden tai Euroopankin teollisuuden haasteet pitkittyy, niin toki se sitten siirtyy viiveellä myös Suomeen. Mutta tällä hetkellä näyttää vielä oikeinkin hyvältä. Ja kuluttajien osalta voisi vielä näyttää tämän yhden kuvan, mitä olen aikaisemminkin näyttänyt, eli kuluttajien, miten kuluttajat kokee sen oman rahatilanteen nyt. Ja tämä on edelleen ennätyksellisen korkealla tasolla. Eli suomalaiset kuluttajat kokee sen oman taloustilanteensa todella hyväksi tällä hetkellä. Tämähän on kyllä tällainen ehkä vähän yllättävä lopputulema koronakriisistä, jos näin voisi todeta. Mutta kotitalouksillehan on jäänyt paljon rahaa säästöön. Ja muutenkin yleisesti ottaen taloustilanne kotitalouksissa on hyvä. Toki se ei poista sitä tosiasiaa, että korona on kohdellut eri kotitalouksia eri tavalla. Ja toki myös niitä surullisempia tarinoita löytyy, mutta yleisesti ottaen kotitaloudet kokee sen tilanteen hyvänä. Ja tämä onkin kyllä mun mielestä hyvä hetki, niin kuin oikeastaan aina, käydä myös sitä oman talouden tilaa läpi, katsoa vähän niitä kokonaisuutta, tuloja, menoja, varoja, velkoja. Katsoa, että onko se kokonaisuus kunnossa, olisiko jotain, mitä sille omalle taloudelliselle hyvinvoinnille voisi tehdä, jotta sitten nyt ja tulevaisuudessa se oman talouden kriisin sietokyky olisi paremmalla tasolla. Mutta summa summarum. Maailmantalous elpyy edelleen, nopein kasvuvaihe on ohitettu, erilaiset huolenaiheet taloudessa on lisääntynyt. Suomen taloustilastot edelleen on oikeinkin iloista luettavaa, mutta toki jos nämä niin kuin Euroopankin huolet pitkittyy, niin alkaa se näkyä sitten Suomenkin tilastoissa. Mutta edelleen näyttää siltä, että meillä on sellainen parin vuoden kasvuspurtti käynnissä nyt Suomen taloudessa, ja sitten sen jälkeen palataan siihen vanhempaan normaaliin.